Meillä on jatkuvasti erilaisia uskomuksia meistä itsestämme, siitä mitä me tehdään ja muista ihmisistä ja maailmasta ja elämästä ylipäätänsä. Ja osa näistä uskomuksista on positiivisia ja osa niistä on negatiivisia ja meitä rajoittavia. Sellaisia, jotka rajoittaa meidän tekemistä ja ehkä sitä, miten me eletään ja miten me ollaan. Ja ne rajoittavat uskomukset perustuu usein johonkin vanhoihin kokemuksiin tai erilaisiin negatiivisiin tunteisiin tai pelkoihin. Ja ne on tavallaan osa sitä menneisyyden sellaista vanhaa tarinaa, jotka on edelleen läsnä meidän tässä päivässä. Ja niitä negatiivisia ja rajoittavia uskomuksia on mun mielestä hirveän hyödyllistä tunnistaa ja kuunnella ja katsoa, että mitä niistä voi oppia. Ja ne negatiiviset ja rajoittavat uskomukset meistä itsestämme ja ehkä elämästä ylipäätänsä on helposti sellaisia, jotka alkaa rajoittaa meidän tekemistä. Me ei välttämättä tehdä niin isoja tai kunnianhimoisia tai merkityksellisiä asioita, mitä me haluttaisiin, koska siellä on jonkinlainen rajoittava uskomus taustalla. Ja mun mielestä on hirveän hyödyllistä kirjoittaa niitä ylös, kun niitä huomaa. Se ehkä vaatii vähän sellaista pohdintaa, että oikeasti istuu alas ja miettii, että miksi mä en tee tätä asiaa, mikä on mulle tärkeää, tai miksi mä aina peräännyn viime hetkellä, kun tulee mahdolliseksi tehdä jotain tai onnistua, ja mikä se on se ajatus itse asiassa siellä taustalla, ja mihin se ajatus perustuu. Ne usein rajoittavat uskomukset perustuu johonkin ehkä pelkoihin myös. Yleisin kuulema ja itsekin tunnistan yleisin rajoittava uskomus, kun vähän kuorii niitä kerroksia ja miettii, että mitä siellä on itse asiassa taustalla, niin on se, että mä en riitä. Mä en ole tarpeeksi hyvä, mä en ole tarpeeksi mitä ikinä laiha, rikas, menestynyt, rakastettava, kiinnostava, mitä ikinä. Tavallaan, että mä en riitä sellaisena kuin mä oon. Mä en ole tarpeeksi jotain, mitä mun pitäisi olla. Ja kannattaa, ja mä kehotan istumaan alas ja miettimään, että mitä ne on ne rajoittavat uskomukset, mitkä liittyy siihen tavoitteeseen, minkä sulla on tässä kuussa. Tai ylipäänsä tavoitteisiin ja tekemiseen sun elämässä. Mitä rajoittavia uskomuksia siellä on taustalla ja miten sä voit haastaa niitä. Niitä voi hyvin haastaa niin, että tavallaan kääntää ne päinvastoin. Jos mun rajoittava uskomus on vaikka se, että mulla ei ole aikaa, mulla ei vaan ole tarpeeksi aikaa tehdä jotain asiaa. Mä voin kääntää sen niin, että mulla on tarpeeksi aikaa. Mulla on aikaa niille asioille, mitkä on mulle tärkeitä. Ja silloin kun mulla on se uskomus, että mulla itse asiassa on aikaa tehdä niitä asioita, jotka on mulle tärkeitä, niin se ohjaa myös mun ajatusta laajemmin ja mun tekemistä niin, että mä rupean itse asiassa helpommin löytämään aikaa mun kalenterista asioille. Sen sijaan, että mulla on vaan se uskomus, että mulla ei ole aikaa. Huomaat ehkä, että siinä on tavallaan se on hyvin erilainen lähtökohta ja lähestymistapa siihen niin kuin kalenterin katsomiseen, jos mulla on ajatus, että mulla ei vaan ole aikaa ja tavallaan siihen liittyvä stressi, kuin se, että jos mulla on uskomus, että mulla on aikaa mulle tärkeille asioille. Ehkä mä alan sit sitä kautta katsomaan vaikka sitä kalenteria niin, että hetkinen, että itse asiassa täällä on asioita, jotka ei ole mulle tärkeitä, että miksi nämä vie tilaa mun kalenterista. Mä voisin ehkä ottaa sieltä pois jotain ja lisätä sinne niitä asioita, mitkä on mulle oikeasti tärkeitä. Eli tee vähän työtä sen kanssa, että mietit, että mitä uskomuksia sulla on itsestäsi ja sun tekemisestä. Ja esimerkiksi just siihen tämän kuun tavoitteeseen liittyen, jos sä huomaat, että sä alat perustelemaan itselle sitä, että miksi itse asiassa ei tarvitse tehdä tai kannata tehdä tai voi tehdä sitä asiaa, niin mikä se uskomus on siellä taustalla? Miten sä voit haastaa sen uskomuksen, että ehkä kääntää sitä päinvastoin? Ja jos sä huomaat, että sulla on sellainen uskomus itsestäsi, että sä et riitä sellaisena kuin sä oot, niin ehkä ota se erityisesti isompaan tarkasteluun ja mieti, että millä sä voisit kasvattaa sitä tunnetta ja uskomusta, että sä oikeasti riität just sellaisena kuin sä oot ja sä oot tosi hyvä just sellaisena kuin sä oot
Ja tämä ei nyt mitenkään liity siihen, että saavutatko sä sen tavoitteen vai mitä sille tapahtuu, vaan tavallaan niin kuin just nyt tällä hetkellä sun polulla siinä, missä sä oot, niin sä riität just sellaisena kuin sä oot.